kakka monin harakka. Harra. Ei ole pala. Mitä? Mitä? Vittu. Jos meillä on luul, voimme alkaa luulaa. Mitä se on? Jotain syötävää? Ei. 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 Jaa. Mitä paskaa käytetään? Senhän nyt sanoo järkikin. Kikkikin. Minä käytän sojostiket. Minä käytän kakkaa. Minä käytän huumeita. Minä tykkään munasta. Minä en piittaa mitä sinä sanot.